No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 kuvaa maataloutta ja luontoa videosarjalle pariin. Tänään on 7. päivä helmikuuta ja lämpötila on jossain 7 miinuksessa. Tämä on todella lyhyt video. Tässä kuvaan tältä näyttää viljelmät tänään. 7. joulukuuta Hirvihaarassa, Mäntsälän kunnassa, Uudenmaan maakunnassa, Suomen valtiossa, Euroopassa, maapallolla. Aurinkokunnassa, linnunradassamme. Joo, lunta on paljon. En ole mitään tehnyt, olen talvilomalla. Tänään pidän tuossa YouTube-videoiden julkaisussa viikon talviloman. Tämä on ainoa video, joka tulee talviloman. Tämä on tämmöinen extra bonusvideo. Julkaisen tämän, keksin tämmöisen, kun tässä nyt, että kun ei pitkä aikaa tullut tässä, niin vähän talvikuvaa täältä 7. helmikuuta 2021 vuodelta. Ja lunta on paljon. Viljelmät on paksun lumipeitteen alla. Ja lisää on vielä tulossa. Tänä vuonna on ennätys lumia, paljon pakkastakin ollut. Joo, semmoista kevättä odottelen tässä. Ja lumen suomista. 2 kuukauden päästä kaikki on toisin. Helmi-huhtikuussa ja kaikki lumet ovat jo kadonneet silloin. Ei ole kuin 60 päivää. 50 päivää. Joten Vastikka 6 kiittää nyt seurasta ja näkemiin.